Olen Sirpa Lammi ja tässä on meidän tytär Annu. Annu on 29 vuotta ja hänellä on muistisairaus. Persoonalta Annu on ollut ihan alusta asti tosi suloinen, kiltti ja kaikin puolisella hyvänluontoinen. Sitten Annussa tuli kauhean kiukkuri. Ja Annu karjuukin, joka oli ollut aina niin hyvänluontoinen ja kiltti. Se herätti meidät miettimään, mitä tapahtuu. Sitten muuten toimintakyvyltä, niin Annu on kävellyt nelipistekepeillä ja ommellut vohvelikangastöitä ja tosi osallistuva ihminen on ennen sitä tämän muistisairauden tulemista. Ihan ensimmäisiä muutoksia on varmasti tullut jo silloin yläkouluikäisenä, että joitakin taitoja vähän hiipuu, mutta sitten kun Annu oli tuossa 24-25-vuotias, niin silloin Annulle tuli sellaisia kiukunpuuskia ja sitten Annun unet heikkeni. Annu oli nukkunut aina kaikki yöt hyvin, niin sitten Annu alkaisi heräällä ja näki painajaisuun. Niin, ja sitten sellainen aivan yllättävä alkaisi tulla, josta me ensin ajateltiin, että Annulla on tullut se narkolepsia, niin Annu saattoi ruokapöydässä yhtäkkiä nukahtaa. Pää vaan kopsahti ja se nukahti siihen, niin ihan vaan tuosta napsi. Niin ne oli sellaista kaikista suurimmat asiat, mistä me huolestuimme. Jo Seinäjoen keskussairaala sitten tutkittiin Annua silloin, kun Annu oli 25 vanha, niin silloin tehtiin aivofilmiä ja sitä seurantaa ja sitten aivojen kerroskuvaus, jossa sitten löytyy sitä valkoista aineista, josta sitten todettiin, että siellä on alkanut muistisairauden aiheuttamat muutokset. Annu asuu tuolla omassa asunnospalvelukodilla. Annu elää siellä niin sellaista mahdollisimman hyvää elämää kuin hän voi elää. Että enää ei kaikki asioita pysty tehdä niin kuin ennen, mutta kuitenkin voi nauttia asioista, kun henkilökunta tietää, mistä on nyt tykkää. Mitä sitten äitille kuuluu? Kahta asiaa. Tosi kiitollinen on siitä, että Annulla on ollut hyvä elämä ja hyvä lapsuus ja rikas lapsuus kokemuksilta. Mutta toisaalta niin äärimmäisen surullinen, että ei kukaan haluaisi omalle lapselle. Joka hetki niin voi olla sillä tavalla viimeinen joidenkin asioiden kanssa. Sitten seuraavana päivänä niitä ei enää osata tai ei muisteta. Mutta muistot tietysti pitää yllästä sitä. Meillä on ihan ihania hetkiä, kun katsotaan valokuvia ja muistellaan, mitä me ollaan tehnyt.